Hyvää päivää katsojat, ja tänään me pelataan tämmöistä teleskooppia. Tää on musiikkipeli, ja sitten tässä on semmoinen pallo, joka pitää hyppiä lautojen päällä. Sitten saa perfectin tai greatin, ja sitten ylhäällä näkyy numerot, montako askelta on hypitty, ja tää on siis mun lempparimusiikki. Aloitetaan. Eli tässä ruudulla näette tämmöisen pallon, joka liikkuu. Mä siis ohjaan sitä mun peukulla, ja sitten pitää vaan osua näihin lautoihin, mitä te näette. Sitten ei oo mitään muuta kuin vaan tämmöistä. Kyllä pääsen 100 askeleelle. Timantti, älä mene sinne. Älä mene Aatu noihin ansa. Kohta ollaan 100 askeleesta. Sitten kun ollaan, tää on level 1, sitten kun mennään level 2, niin tulee vähän nopeampi. Sitten kun me ollaan jossain level 5 tai 6, niin se on ihan sikkaa kovaa. Sitten tää musiikkikin menee kovaa. Silleen nopeeta. Sitten vaan koko ajan, sitten se muuttuu koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi, niin kuin nyt. Eiks tää ole level 2 tai 3? Mun mielestä tää on level 2. No on. Kuitenkin tää on easy. Level 3. Eiku level 2. Eiku oikeesti tää level 3. Älä sano näin nopeetena. Mä pääsin yli 200, jee. Tänään tulee ehkä Elkun kaa videoita. Jos vaan Elkku tulee istiin kohtaan. Mun pitää päästä 300 askeleeseen. Kerran mä pääsin 600, nyt 300. Älä, ei näin nopeeta. Tipun kohta, jos tää menee näin. Nyt tää menee niin kovaa. Koska tää loppuu ees. Hei! Mä hyppään kaikkien timantteja läheltä. Ei 3. Mä jo ylittänyt 300. Tajutteks te, kuinka vaikeeta tää on? Jos teillä olis tää, niin kokeilkaa. Se on ihan ilmainen peli. On nyt mulla muitakin musiikkipelejä. On tää vaikee kakarapin. Mikä? Mä en tiedä, miten nää tekee näin vaikeita leveleitä. Onneks mä oon tässä vähän hyvä. Vähän! Oo, mä pääsin sen. Ei. Näk. Mä kuvasin äsken huonon klipin. Nyt. Ei 4.
Tää on mun huonoin unelma. Tää menee... Älkää sanoko taas mun tipun. Tää pallo menee ihan miljoonaa kohta. Nää tekee tästä vaikeampaa. Kuudessa sadassa jo. Kuka pystyy tämmöseen? No, mä kohta. Ai niin, kun tää on niin. Heti. Mä kohta muutenkin lopetan tän videon, tästä ei tuu mitään. No niin, siihen loppuvideo. Mä pääsin melkein muuten tuohon. Ei kamut, mä pääsin melkein 700 askeleeseen. Tämä kyllä koitetaan. Mikä tää? Itse asiassa mä voitais kokeilla vielä tätä. Tosi hidasta. Ei oo mitään järkeä. Hidasta. Hidasta helppoa. Nyt vähän nopeutuu. Se on kivaa. Ja nyt nopeutuu. Tää on vähän vaikeeta katsoja. Älä. Testataan uudestaan. Vähän vaikee. Vähän. Vielä 2 kertaa, niin mä lopetan tämän videon. Tämä oli viimeinen kerta nyt. No niin, mä kuolen. No niin. No, tää on ihan vihollinen. Eli kuolen nyt. No niin. Mutta kuitenkin sain 3 tähteä. Mutta kiitos kun katsoitte mun Tales Hop musiikki peli videon ja kommentoikaa alas, että oliks tää hyvä musiikki vai ei. Ja minähän seuraamaan pelivideon tai normaalivideon parissa. Ja se olisi sitten moikka. Ja...
moikka!